Jees, tässä olisi seuraavaksi tulossa sitten juomatestivideo. Eli testissä olisi nyt tämmöinen tuote kuin Spring Metsän kuningatar. Eli tämä on siis mustikkavadelman makuinen virvoitusjuoma. Ja ostin tosiaan Prismasta päin tämän ja ei muistaakseni maksanut kuin semmoset euro 70 siellä. Eli mielestäni hinta-määräsuhde on suht kohdillaan tässä. Mut jees, ei pidellä pidempiä puheita tässä, vaan itse aiheeseen, eli tämän juoman testaaminen. Ensin tuoksutesti ja sitten maistellaan. Vadelma tuoksuu hyvin selvästi. Jees, ja sitten maistellaan. Jees, kyllä se mustikka niin lähinnä maistuu, että tuo vadelman maku tulee siinä jälkijunassa. Otetaan vielä. Jees, näin on. Tää on ihan hyvää juomaa, eli kyllä mie sen 4/5 tälle arvosanaksi annan. Jees, ja se olisi muutenkin tosiaan marraskuun viimeinen päivä nyt, eli hyvää marraskuun viimeistä päivää sinne tubettajille tasapuolisesti. Näihin tunnelmiin ja metsän kuningatar kuviin. Täältä taas.